Himpeli pompeli. Päivää, ihanat herrat. Päivää, arvoisa neito. Istumaan, olkaa hyvä. Ei, minä voin seistäkin oikein hyvin. Eikö istumaan nimenomaan, olkaa hyvä. Minä kyllä seison. Päivää. Sitäkö neito päätti lähteä niinku maaseuturauhaan? Niin juuri. Minä olen niinku Helsingistä. Aivan, minä arvasin, että neito on Helsingistä, kun on noin kauniit vaatteet. Niin, nämä on oikein hienot kuteet. Sitä paitsi se Helsingin herra, joka nämä antoi, sanoi, että nämä on myöskin hyvin kalliit kuteet. Minä en ole ikinä ennen nähnyt tuommoista seksipommia. Enkä minä. Sen on pakko olla joku kuuluisa Vilmitähti. Just niin. Ei se muuten voi olla noin käsittämättömän kaunis. Sitä pitikin kysymäni, että mitä neito on Helsingissä puuhaillut. Ja minä olen, kattokaapa, tommonen niinku